Teiltä haluaisin vastausta kysymykseen. Miksi murhasitte rouva Scroffin? Se oli minun syyni, mutta minä en kadu. Tehkää minulle mitä haluatte. Tietysti. Suokaa anteeksi. Kuuma maito tekee hyvää. Sen minä olen oppinut nädiltä. Sitä minä kyllä ihmettelen, kuinka te niin nopeasti saatte selville. Varovasti. Kaikkia, mitä tästä lähtien sanot, voidaan käyttää todistuksena sinua vastaan. Hänellä on jäävitön todistaja mukana. Komissaari, minä saan loistoajatuksen siellä katolla. Joo, mä näin. Se häiski sua niin, että meinasit pudot. Niin katsokaa, minä olen syntyisin Afkurström. Kuunaa taiteilija nimeeni. Sukuni on hyvin vanha aatelija. Oletteko poliisin kirjoja? En ole. Ja sitten tänään siivotessani parvekettani, joka on juuri tämän parvekkeen alapuolella, minä löysin. Tämän. Eikä se ollut siinä eilen. Sen on täytynyt pudota täältä. Minä en ole koskenut siihen. Siitähän voi löytyä murhaajan sormenjäljet. Puututko kovin aktiivisesti tämän jutun käänteisiin? Miksi? Ja te siis tosiaan uskotte tuon tytön hupakoita. Minä en unissanikaan ole nähnyt. Nimeni on Mustapää. Olen paratiisiseurakunnan saarnaaja. Olen syvästi järkyttynyt tästä surullisesta onnettomuudesta. Rakas rouva Scroff oli seurakuntamme tukipylväitä. No niin, murhaaja tuli parvekkeen kautta. Hänen oli siis täytynyt hankkia avain etukäteen. Koira yllätti hänet ja hän vaiensi sen. Pikkuasia! Sanotteko sitä pikkuasiaksi? Minä myönnän, että hermostuksissani yritin keksiä alibin. En käsittänyt, ettei se ole tarpeen. Eikö? Jaha, minä huomaan, että ei usko minua. Eipä tietystikään, minähän ole vaan yksi kapakalaulaja. Te uskoit, että minulla täällä eri mies joka ilta, niin te usko. Se on kaasua, komisari. Ihan onks totta? Älä pelkää, Kirsti. Minä opetan sinut käsittämään. Älä pelkää. Kirsti!